sillä tavalla, että ei sitä sillä tavalla. Yleensä ihmiset ihan hyvällä pialla tullut. Minä sanon, että niin kauan mä ei kukaan turpaan tule vetämään. Niin ihan hyvä. Löytyykö Metsämän muuta kuin YouTubesta, niin kuin sosiaalisen median puolelta? No TikTokissa on jonkun verran tullut tehty. No, mitenkä kauan olet ajatellut vielä tubettaa tätä? Ja mitenkä kauan muuten olet tubettanut? No 10 vuotta on nyt tullut tehty, olikohan se 03-04, kun silloin aloittelin. Ei kun 13-14, ei nyt 20 vuotta ole, mutta 10 vuotta kuitenkin. No en tiedä sen, kun on oikeastaan kamera on tässä omassa elämässä koko ajan mukana, niin ei sitä tiedä, että milloin se loppuu, kun ei oikeastaan alkukin, niin jäi vähän hämärän peittää. Sen verran pitää kiitosta antaa, että tullut Vaamukin kanssa, joka ottaa monesti hänen ohjelmia enemmän kuin 1, 2 ja 3, että et sinä nyt huonoa sisältöä tie, että mistä sulla niin kuin tuntuu, että loputtomasti tullut näitä juttuja? Että mistä niin kuin tulee ideat ja ajatukset näihin?